Samuli F-Talkis, terve! Me löydettiin täältä yksi Suomen kuuluisimmista henkilöistä Eetspiiksi paikalta Assyltä. Moro! Moi! Miten menee? Hyvin, hyvin. Viimeinen ilta. Väsy. Striimannut koko päivän täällä näin? Kyllä, koko päivä vaan jouduttu puhumaan ja esiintymään. Mä katsoin, sulla oli hirveä fanilauma sun takan koko ajan. On siistii. On se siistii. On se aika älytöntä. Sä tuut tänne näin pelaamaan tietokonepelejä, sit joku luulla siinä vieressä katsoa, kun sä teet sitä. Niin se on se vähän erilaista kuin, että sä istuisit yksin himassa. Milloin sä aloitit YouTubettamisen? 2012, ja siitä tuli itse asiassa just nyt, huomenna sunnuntaina tulee tasan 6 vuotta täyteen ensimmäisestä videosta, että on tässä aika pitkä matka tultu. Voisitko kuvitella silloin, kun sä aloitit, että tää menisi johonkin jossain vaiheessa tähän, että sä pelaat jossain ja ihmiset kattoo sua sun selän takana ja sit sä käyt sen jälkeen meet syömään johonkin, niin se fanilauma seuraa sua sinne niin ja sit pyytää pari selfieä tossa silloin tällöin ja kaikkea tämmöstä. En olisi kyllä voinut kuvitella, että mä oon ollut aina vähän semmoinen ujo äijä ja semmoinen, että ei kyllä niinku pystyisi kuvitellakaan olevansa kenenkään niinku kanssa käydä mitään, siis tuntemattomien ihmisten kanssa käydä keskustelua, ja nyt se on niinku periaatteessa väistämätöntä, että aina joku tulee moro moro Eetu, mä en edes tunne niitä, mutta ne tietää musta paljon enemmän, mutta se on siistiä, mä oon tosi otettu siitä huomiosta, on se kiva, mutta tietenkin on välillä hetkiä, kun on silleen, että antakaa mun nyt olla rauhassa, mutta se on ihan fine. Ai niinku vähän tää haastattelu on silleen, että on sun pakko vittu tulla. Sä oot mua nyt joku 5 tuntia tässä nykinyt hihasta, että come on, milloin tää loppuu? No ei kauan, mä en kauan kiduta sua. Joo, ei mitään. Mitä sun kiinnostaa e-sportsia? Kun me tehdään e-sports-haastiksia, niin kiinnostaa sua e-sports paljon? Kyllä mua kiinnostaa. Tuntuu vaan, että nyt on tullut niinku ihan hemmetisti kaikkialta joka suunnasta. Ei pysy perässä edes, mutta eniten mä seuraan itse CS:ää, niin niissä se on, niin se on räjähtänyt. Mä muistan 2013 ensimmäinen joku, oliko se Dreamhack Winter, ja sit se oli jossain pienessä auditoriossa, oli Fnatic vastaan Nippe. Mä muistan, mä katsoin sen himasta Twitch-streamissa, se oli joku 20 000 katsojaa. Kyllä on pitkälle tultu siitä, että nyt on niin melkein joka päivä niitä matseja, kun silloin piti oikein HLTVstä kärkkyä, että milloin olisi jotain matseja, että voisi katsoa ja seuraa. Nyt se on helppo olla fani, kun tulee joka tuutista. Haluaisit olla jotenkin mukana tässä toiminnassa? No, kyllä mä uskon mut kysytään paljon, että mitä tapahtuu tulevaisuudessa, että mitä jos YouTube kuolee ja mitä toi Twitch kuolee ja ketä enää seuraa sua, niin totta kai niin kun, tää kaikki mä kuvittelin. Ainakin toivon, että tää vie siihen suuntaan, että mä joku kaunis päivä voisin ehkä tehdä duunia vaikka sit senkin parissa. Että. No siis mä voisin jopa kuvitella sut tällä hetkellä, että sä perustaisit Team Eetspiiksin pelaamaan CS. Me katsotaan itse telkkaria tällä hetkellä, siellä on Havun finaalit menossa, Havu vastaa se ranskalainen joukkue, LDE. Olisiko ollut LDLC mun mielestä? Just tää. Et mitä jos siellä olisikin Eetspiiksin joukkue pelaamassa? Näkisit sen mahdollisena? Mä oon miettinyt sitä. Moni puhuu, että pitäisi jossain vaiheessa alkaa sijoittaa, jos on rahaa ylimääräistä. Ja mä oon itse ostanut nyt kämpä. Se on ollut mun tähän asti sen elämäni isoin sijoitus. Ja sit olisi varmaan kiva keksiä jotain uusia sijoituskohteita. Mut e-sporttiin mä oon totta kai miettinyt, mutta mä en tiedä siitä vielä sen siis oikeastaan mitään siitä yrittäjyyspuolesta. Mulla olisi tietysti kontaktit ja moni on mulle sanonut, että hei, sulla on nimeä, että sä voisit periaatteessa ottaa sun nimellä orga ja saisit varmasti sponsseja siihen, mutta se on jotain sellaista, millä mä oon leikitellyt kyllä sillä ajatuksella, mutta en tiedä toteutuuko. No siis ajatellaan, tiedätkö, kun on tää Sampo jäbä siellä pohjoisessa, se kauppias, niin sä voisit vähän samalla tavalla niin olla siis sun tiimin kattoja, että niin tarjoa niille pizzaa ja hampareita aina ja tekee videoita ja markkinoida sitä eteenpäin. Et mä niin näkisin tää mun dollarit silmien kanssa jo niin silmissään, että sä voisit tehdä, että se olisi meinaa hyvää YouTube-kontenttia kanssa. Se olisi, sitähän se Face tekee tuolla Jenkeissä, niillähän on se, tai siitähän se kodihomma joskus, kun ne oli iso kodissa, niin sit siitä tuli, nykyään ne kaikki tekee YouTube-videoita, ne entiset kodityypit, että periaatteessa sitä kautta, niin kyllähän sitä jotain samaa voisi saada Suomessakin aikaiseksi, mutta en tiedä kyllä, aika näyttää, mä tarviin siihen kyllä kumppaneita, jos mä jotain sellaista lähden tekemään. Tää tuntuu, että Suomessa vähän ontuu toi juttu, että en tiedä, onko se, että rahaa ei ole tarpeeksi vai mitä, voisi olla myös hankala itsellekin, mutta aina sillä voi haaveilla semmoisesta. Siis ontuu e-sportsi vai YouTube? Siis toi e-sportsi tästä, puhun siitä, mutta YouTubessa menee hyvin, mutta sitten taas toi e-sportti, niin se tuntuu, että Suomesta ei ole löydy semmosia, jotka, tai ainakaan tiimejä tai organisaatioita, jotka jaksaisi pysyä kunnolla pinnalla. Koko ajan meillä tulee lisää. Meillä on tullut tässä 2 vuoden sisällä HRC, siis hei HIFK tuli tähän näin, ja sen jälkeen meillä tuli Havu, joka pelaa täällä hyvin, Enkeet, kaikki, niin koko ajan tulee enemmän ja enemmän, mutta vähän hitaasti vaan kasvaa tällä hetkellä. Ainoa, että kaikki hyvät pelaajat, mitä meillä on, niin karkaa ulkomaille. Niinhän se on se raha siinä varmaan määrä. Totta kai kaikki lähtee ihan hyvän diilin perässä muualle. Ja se on ihan ymmärrettävää, se on mun mielestä ihan ok ja niin pitääkin. Mutta just se, että en mä tiedä, pystyisikö mä saada huijattua puolelle niin ketään tai oikeasti hyviä tyyppejä, jotka pysyisivät siinä tiimissä ja jos valmiit rakentaa jotain pysyvää. Mielenkiintoista. Mutta nämä on hauskaa aina miettiä mielessä, että mitä kaikkea voisi tapahtua.
Joo, siis ehdottomasti. Kyllä mä uskon, että seuraavien vuosien aikana niin tulee mahdollisuuksia monille YouTubettajille myöskin niin lähteä rakentamaan tämmöistä toimintaa ja olla niin ehkä myös töissä tämmöisissä riveissä. Et nythän on aika pieniä ne organisaatiot Suomessa, että siellä on joka, joka pyörittää sitä ja that's it, siinä se tiimi onkin. Et siis siellä on ne 5 pelaajaa vaikka CSGO-tiimissä. Et muualla maailmassa niissä on tosi isot tiimit niiden organisaatioiden takana. Niin on, ja niinhän se valitettavasti menee, että ulkomailla on paljon enemmän rahaa ihan missä tahansa. Suomessa lähtee SM-liigasta NHL ja pelaa kaverit ja NBA ja mitä näitä onkaan. Et se on vaikea pitää meidät täällä, mutta niin kuin jostain on pakko lähteä liikkeelle. Se on ihan totta. Onko sulla mitään viimeisiä juttuja? Ei, kiitos, että sain olla mukana. Kiitos sulle.